Heipä hei, tässä Siniseppi, tervetuloa tänne mun YouTube-kanavalle. Tänään ajattelin kuvasta pienen tulkintavideon rakkauselämään. Voitais katsoa seuraavaksi ja toivon, että tästä tulee hyvä tulkinta jollekulle teistä katsojista. Pidän mielessä, että tämä on yleinen kollektiivinen tulkinta, ei välttämättä siihen sun tilanteeseen liittyvä. Ota tästä tulkinnasta ne osat, jotka sydämessä resonoi. Ja jos oot kiinnostunut henkilökohtaisista palveluista, niin tuosta alalaatikosta löytyy tiedot sitten niitä varten. Joo, lähdetään katsoa tänään tarot korteista viestiä rakkauselämään. Sulle ihana katsoja. Pyydän saada olla korkeamman rakkauden valon kanavana tänään. Välittää ne viestit ja energiat, jotka on korkeimmaksi parhaaksi juuri tässä hetkessä. Ja katsotaan, mitä täältä lähtee nyt sitten viestiä tulemaan. Saanko viestiä rakkauselämään? Täällä nyt näyttää ensimmäisenä nousevan lanttien kuningas. Ja tämä voi olla joku tällainen maamerkkinen mieshenkilö tällä hetkellä sinun elämässä, mutta tämä tulee käänteisenä, niin katson, että et ole kenties minkäänlaisessa suhteessa tämän henkilön kanssa. Tässä saattaa olla joku kiinnostuksen kohde sulla energiassa, kenties ex-kumppani, josta ei olla vielä täysin päästetty irti. Ja tämä näyttää ihan tällaiselta maanläheiseltä henkilöltä, lantit, maa-energia, eli voi kuvastaa tällaista hyvin maanläheistä, käytännönläheistä mieshenkilöä, ja voi olla myös maamerkkiä, neitsyt härkä tai kauris kysymyksessä. Ja joo, tarkastellaan seuraavaksi suhdetta tähän henkilöön. Näyttää, että monellakin tämä henkilö on edelleenkin ajatuksissa, mutta ei fyysisesti jostakin syystä nyt sitten läsnä elämässä. Ja täällä miekat S tulee vahvistamaan sen, että kysymyksessä on niin kuin ajatuksissa. Täällä on tämmöisiä niin kuin ajatuksia. Jollekulle tämä on semmoinen niin kuin äkillinen kiinnostus, joka on herännyt kyseistä henkilöä kohtaan, kokonaan uusi ajatus. Tämä voi olla kokonaan uusi ihminen sun elämässä, jonka olet vastikään tavannut. Todennäköisesti kysymyksessä on hieman vanhempi, kuninkaat monestikin niin kuin vanhempiin henkilöihin viittaa. Eli jollakulla tämmöinen maamerkkinen mies energiassa, vanhempi henkilö, tai ehkä sinua hieman vanhempi, tai vaikuttaa jollakin tavalla niin sanotusti kypsältä, aikuismaiselta ihmiseltä, energialta. Kenties tämä on jollekulle sellainen tervetullut muutos, että niin sinuun tekee vaikutuksen tässä henkilössä, tässä energiassa lähinnäkin se niin kuin älykkyys ja kypsyys ja aikuismaisuus ja myöskin semmoinen niin kuin vakaa, turvallinen energia, että ei ole sellainen haahuilija kysymyksessä, niin tämä voi olla täysin tällainen uuden tyyppinen energia, jotka aikaisemmin on tuntenut vetoa esimerkiksi vähän toisen tyyppiseen energiaan, niin täällä näyttää monellekin niin kuin nousevan tämmöisiä uusia ajatuksia nyt liittyen uuteen ihmiseen, mutta siellä on edelleen kysymysmerkillä hieman tämä tilanne, mutta
Mutta voi tosiaan olla niin, että ihan tämä lähitulevaisuus tuo tullessaan uusia ajatuksia nyt sitten ihmissuhde rintamalla. Maljat 8, irtipäästö, nykyolosuhteet ei ole ihan täydellisesti sitä, mitä niin kuin kaivataan. Odotat jotakin enemmän, jotakin lisää. Semmoista tyytymättömyyttä tunne-elämän alueella, siitähän maljat kahdeksikko kertoo, ja etsitään niin kuin sitä merkkiä, etsitään johdatusta, mitä mä teen tässä tilanteessa, mä en ole tyytyväinen elämäni tällä hetkellä. Tuoko kenties, tämä henkilö katsoo niin kuin kärsimättömänä tulevaisuuteen. Voi olla monellekin se viesti, että siellä niin kuin kärsimättömästi odotetaan tulevaisuuden tuovan tullessaan jotakin parempaa, koska ei olla tunnetasolla tyytyväisiä nyt tähän nykyiseen tilanteeseen. Ja kenties tuntuu, että niin kuin väsyttää myöskin, väsyttää, kun puuttuu semmoinen vastavuoroisuus omista ihmissuhteista. Tämä on jollekulle viesti, että koet uuvuttavasi itsesi antamalla niin kuin liikaa itsestäsi muille saamatta sitten niin kuin, vastakaikua tässä tilanteessa. Myöskin jos sä oot tekemisissä jonkun henkilön kanssa, kenties jollekulle tämä on viesti siitä, että sun nykyinen suhde on jollakin tavalla epätyydyttävä, että siinä ei ole vastavuoroisuutta nyt sitten tässä suhteessa, vaan sen takia oot, niin kuin haluaisit jotakin muutosta elämään. No, tämä tietysti vaatii tämä kortti ja muutos sen, että otetaan jonkinlainen riski nyt sitten, ja se voi olla semmoinen ristiriita. Tämä koskee niitä, jotka ovat jo jonkinlaisessa suhteessa, joka ei esimerkiksi nyt sitten tunnu enää hyvältä, mutta kuitenkaan ei uskalleta lähteä tehdä päätöksiä. Jollakin tavalla pitäydytään tutussa ja turvallisessa ympäristössä ja olosuhteessa. Tämä voi koskea myös yksinäisiä ihmisiä, että sä et halua lähteä mukavuusalueelta, että toivot, odotat muutosta, mutta jotta asiat vois muuttua, niin täytyisi niinku rikkoa jollakin tavalla niitä tuttuja, turvallisia rutiineja, päästää itsensä vapaaksi, eikä piileskellä, vaan astuu rohkeasti esille ja niin edespäin. Ja jollekulle tuo voi olla ihan semmoinen kehotus mennä eteenpäin, ei roikkua missään vanhassa tilanteessa ihmisissä tai sitten siirtyä eteenpäin nykyisestä suhteesta. Kenties oot jollakin tavalla lannistunut, et usko, että olisi mahdollista nyt sitten, että ihan se korkein visio toteutu, eli pelko nyt estää tavoittelemasta jotakin parempaa. Sellainen viesti tulee, pelko siitä, että onko se nyt, pyydänkö mä liikaa, entä jos ei tulekaan mitään, entä jos ei tulekaan ketään. Sellainen energiassa nyt aistin sitä, että monikin koittaa niin kuin himmailla, vähän vähätellä omia mahdollisuuksia. Tai tuntee olonsa lannistuneeksi rakkauselämän tilanteessa, kun ei mitään tapahdu niitä toivottuja muutoksia. Mutta tämähän on hyvä ennen siitä, että nyt ihmeet on mahdollisia. Suuren hengen kortti ilmoittaa siitä, että sulla on opittava luottamaan tässä tilanteessa, että kyllä se niin kuin korkeampi voima pystyy toteuttamaan ihan mahdottomaltakin tuntuvia asioita, mutta tulee just mieleen, että
joku kokee sen oman tilanteensa siellä niin kuin täysin mahdottomana, että ei ole niin kuin, ei ole mahdollisuutta semmoinen energia, mikä ei tietenkään pidä paikkansa tuolla, nimittäin 17 kertoo, että sinä olet johdatuksessa ja oikeaan suuntaan menossa ja malta ja luota ja aseta rohkeasti ne tavoitteet korkeammalle. Tulee myös viesti jollekulle, kun tuo lävistää tuon kruunun tuo miekka, että se voi kuvastaa jotakin niin kuin korkeamman tietoisuuden avautumista, henkisen polun kulkijoille, henkinen herääminen. Jollakin on tapahtumassa siellä tämmöinen havahtuminen. Havahtuminen siellä, että hyvänen aika, mä oon nyt tässä tätä samaa. En mä halua tämmöisissä olosuhteissa, haluan muuttaa elämäni parempaan suuntaan. Jotenkin tämmöinen henkinen herääminen täällä aktivoi jonkun jotakuta teistä muuttamaan omaa elämää, tekemään elämän muutoksen. Vaihtaa ammattia tai asuinpaikkaa tai ihmissuhteissa tehdä muutoksia. Jotakin semmoista isoa elämän muutosta, että kun jotenkin tuntuu, että ei pääse näkyville. Täällä on avautumassa uusi suunta, uusi intoimo, seuraa sitä. Monenkin elämässä siellä on lanttien kuningatar käänteisenä myös. Saan tästä nyt viestiä, että tämä viittaa juurikin tähän niin kuin, juuri sakran asioihin perustuu. Rova, turvallisuus, terveys, nämä sektorit, mitkä on ollut isossa murroksessa nytten viime vuosien aikana kollektiivisesti, niin saanut monta ihmistä kyseenalaistaa esimerkiksi omat työasiat. Ihan oikeasti joku on saattanut etsiä sitä intohimoa niin kuin ihmissuhteista, mutta havaitseekin sen, että se löytyisikin seuraamalla sitä omaa juttua, omaa intohimoa kenties niin kuin luovuuden kautta, koska sauvat on myös niin kuin luova energia. Luova energia, eli joku haluaa niin kuin luoda omaan elämänsä kokonaan uusiksi ja kenties tehdä jotakin siellä. Isoja muutoksia liittyen sekä tuohon niin kuin omaan hyvinvointiin että myöskin talouteen ja työrahaa, eli jotenkin ehkä myöskin tehdä siitä omasta intoimosta itselle työn, ehkä niin kuin ne inspiroi siinä, mutta jotakin semmoista niin kuin pidättelyä, pidättyväisyyttä, tukahdutettua energiaa, tunteita. Mahdollisesti täällä niin kuin tilanteeseen liittyy, kun sauvat 10 tulee. Ja, siitä tulee semmoinen viesti, minkä on... Tulee mieleeni mitä eräs näkijä aikanaan itselleni sanoi, että jos on paljon luovaa energiaa, mutta sillä ei ole mitään ilmaisukanavaa, niin saattaa turhauttaa. Niin tästä voi olla kysymys, eli että sulla olisi semmoista niin kuin luovaa energiaa, mitä tulisi siihen omaan elämään, elämänmuutokseen, itseen, paranemiseen, luoviin projekteihin niin kuin kohdistaa niin kuin semmoista energiaa siellä. Ja tulee niin kuin vähän mieleen nämä alimmat energiakeskukset tässä, että missä ne blokit yleensäkin on. Siellä juuri turvallisuus ja sitten tässä luomisen voiman sakraalisakran alueella. Eli ne blokkaa tällä hetkellä
nyt sitten yhteyttä ja vähän niin kuin sitä rakkauttakin sitten siellä, että miksi kokee, että ei ole riittävästi rakkautta omassa elämässä. Et jotenkin täällä olisi semmoinen rakkauden manifestointi vinkki se, että niin kun keskittyä parantamaan itsessään niitä tai raivaamaan niitä esteitä. Joo, ja monikin pohdiskelee siellä tärkeitä valintoja, unisieppari on valintojen kortti. Ja se voi niinku kertoa myöskin itsen kehittämisestä tai opiskelusta jollakin tavalla. Eli siellä niinku havahdutaan siihen, että jos mä oikeasti haluan olla elämässäni onnellinen, niin mulla täytyy niinku tehdä asioita sen oman onnellisuuteni eteen, että en niinku mistään onnettomuuden tilasta lähde niinku hakemaan vaikka parisuudetta, koska siinä sitten helposti käy niin, että on kaksi onnetonta yhdessä. Ja jotenkin nuo ykköset tulee mieleen, että monella voi olla semmoinen vaihe elämässään, että haluaa laittaa itsensä etusijalle, että jos on väsynyt, että on uhrautumisen kautta yrittänyt niinkö saada sitä, mitä haluaa, mutta ei ole saanut, on niinkö joutunut kokemaan jonkinlaisen pettymyksen, kun on luopunut omista toiveista ja haaveista. Esimerkiksi kumppanin tai lasten vuoksi, ja sitten nyt havahtuu siihen, että ei tämä tehnyt mua onnelliseksi, että haluan nyt lähteä tavoittelemaan itselleni jotakin sitä mitä niin kuin sellaista elämää, missä minun ei tarvitse uhrautua toisten unelmien eteen, vaan voin seurata sitä omaa unelmaani. Sellaista täällä näkyy. Joillekin tulee myös vähän niin kuin käänteisenä tämä viesti, että siellä voi tapahtua jotakin tällaista heräämistä henkilöllä, jonka kanssa olet tekemisissä. Havahdutaan tekemään muutoksia, sanotaanko näin. Ja siellä on sauvat 5, lantit 5, erakko keskellä. Joo, aika vahva tämmöinen niin kuin konflikti ja pettymys. Energia, tämä on vähän niin kuin energian tasolla vähän semmoinen niin kuin ikävä energia, mutta täytyy tulla NS jotenkin mitta täyteen, jotta voi niin kuin alkaa tekemään jotakin muutoksia, vapautua jostakin raskaasta ahdistavasta tilanteesta. Vitoset on vapautumisen energia. Kollektiivissa voi olla jotakin vähän levottomuutta, mikä voi aiheuttaa sitten ristiriitoja, ongelmatilanteita myöskin ihmisten välissä suhteissa. Se kannattaa ottaa huomioon. Että voi olla semmoista niin kuin ärsytysherkkää aikaa. Maljat 5 on asennekortti myöskin. Joku laskee ainoastaan niitä miinuksia siellä, ei huomaa mitä plussia ollenkaan, ei huomaa kuinka hyvin asiat loppupeleissä ovat. Keskittyy vaan mieli
tahtoo vetää ajatukset siihen, että minkä tuntee elämässään puuttuvan. Ja tämä on puuteohjelmointi. Monia hallitsevat semmoiset niinku puuteohjelmoinnit, ristiriidat mielessä, vaikka mä kuin yritän, niin en saa sitä, mitä tavoittelen, tai minulla ei ole koskaan tarpeeksi. Haluan aina vaan enemmän jotakin lisää. Tämä puuteohjelmointi on, voi olla semmoinen niinku kaava, mikä joidenkin niinku tilanteiden, ehkä toisten ihmisten kautta peilataan sulle itselle, täällä näytetään peiliä. Joku triggeröi sinua, niin kun ärsyttää jokin tilanne sen takia, koska se näyttää sitä omaa varjoa, mikä kertoo sitten taas näistä niin kun puuteuskomuksista ja ohjelmoinneista. Ja tässä on nyt se alkemistinen avain rakkauselämäsi tilanteeseen, jos tämä kohta resonoi, että tunnet, että aina oot jäänyt vaille jotakin huomiota. Tämä voi olla ihan tämmöinen niin kuin kiintymyssuhde traumakysymyksessä, koska erakko voi viitata niin kuin jonkin terapian tai parannuksen tarpeeseen, että tämä niin kuin oikeasti tämä ohjelma täällä mielessä, ne uskomukset, mitä sinulla on itsestäsi, rajoittaa sun elämää ja kykyä manifestoida, ilmentää ja kokea rakkautta elämässä, että tämä on iso juttu ja se voi peilautua toisten ihmisten kautta myös niin, että niin kuin toiset ihmiset tekee näkyväksi ne omat uskomukset. Se on vaan heijastusta, peili. Sinusta itsestä ja sä kykenet muuttamaan tämän tilanteen. Ja luulen, että tämä kohta tuli nyt esille sen takia, että olenkin tekemässä. Tämä alkaa vaikuttaa jo, koska 22. päivä nyt tulevassa kaksoisliekki-illassa. Me tullaan käsittelemään näitä kiintymyssuhdetraumoja ja miten ne näyttäytyy liekkisuhteessa ja peilin kautta ja mitä voi tehdä ja miten tätä tilannetta voi lähteä niin kuin aukaiseen, parantamaan, tehdä energiaparannusta tähän asiaan. Niin luulen, että sen takia, kun on energian tasolla alkanut jo tekemättä transformaatiota, parannusta tähän asiaan, niin se tulee myös nyt sitten tässä tulkinnassa esille, joten jos sua kiinnostaa tulla mukaan tuon liekki-iltaan, mä puhun siinä muun muassa siitä, miten sinä voit erottaa liekkisuhteen tämmöisestä traumakiintymyssuhteesta tai traumakemiasta, mikä tekee liekkisuhteesta erityislaatuisen verrattuna ihan tämmöiseen perus traumakemiaan tai myrkylliseen suhteeseen, niin näitä asioita käsitellään tuossa liekki-illassa. Jos haluat olla mukana, alalaatikosta löytyy ilmolinkki. Se on reaaliaikaisesti kello 19.00 alkaa, mutta voi katsoa tallenteen jälkikäteen uudelleen, jos ei pääse reaaliajassa mukaan. Niin lämpimästi tervetuloa, tässä tämmöinen pieni maininta, mainos. Nyt liittyen tuohon tulevan tapahtumaan, mutta ei ole hätä tämän näköinen niille, jotka nyt vähän ajattelee, että voi itku tämmöistä nyt vaan näkyy tällä tulkinnassa, voi itku sentää konfliktia, pettymystä ja erakko luolaan yksinäisyyttä ja niin edespäin. Mutta kaikki tapahtuu korkeimmaksi parhaaksi, haukka kertoo, että pitemmällä aikavälillä sulla on mahdollisuus kääntää tämä tilanne eduksesi, menestystä näkyy, mutta se voi viedä, tavoitteeseen pääseminen voi viedä sinulla niinku enemmän aikaa kuin mitä se kärsimätön mieli haluaisi. Ja haukka on myös kehotus juurikin keskittyä itseen,
omaan elämän kohentamiseen, eikä niin päin, että koittaa toisia ihmisiä muuttaa tai syyttää peiliä siitä, mitä omassa elämässä tapahtuu. Mutta jos teet niin, että keskityt omiin tavoitteisiin, omaan polkuun, omaan hyvinvointiin, teet sen, mitä se vaatii, niin kuin oman osuuden, niin tämä tilanne tulee muuttumaan. Ehkä sä olet semmoisen tärkeässä prosessissa parantaa itsesi, jotta se kaava voi muuttua, se onnettomuuden kaava voi muuttua siellä sun elämässä ja sinä voit niin kuin saavuttaa menestystä tässä rakkauselämäsi tilanteessa. Haukka on myös kihlaus, kertoo siitä, että pidemmän aikavälin tavoitteena tulee tämmöinen sitoutuminen toteutumaan, kihlautuminen, kumppanuus. Monellakin on se haave siellä ja uskalla myöntää, uskalla pyytää itselle todella sitä, mitä tarvitset ja ansaitset ja niin edespäin. Jostakin syystä nyt tuodaan näitä pahimpia pelkoja tietoisuuteen. Käsittelet pahimpia pelkoja. Monille se pahin pelko on, että jäänkö yksin? Eikö toiveeni koskaan toteudu? Entä jos menetän kaiken, mikä se onkaan, se pahin pelko, niin voi olla, että tällä hetkellä käsittelet niitä, jotta et niin kuin joutuisi näiden pelkojen uhriksi. Voit muuntaa tämän pelkoenergian omassa elämässä, ottaa voiman pois näistä sinua rajoittaneista uskomuksista ja asioista. Ja pelkohan ei tarkoita sitä, että jotakin ikävää tapahtuu, tiedostaa sen, että hei, tämän pelon kautta minä näen minua itseäni rajoittavat uskomukset. Silloin kun epämiellyttävä olo on tai pelkoja tai jotakin, niin tarkastele niitä ajatuksia, mitä niihin tunteisiin liittyy, koska ne ajatukset paljastaa sen, että minkälaisiin ajatuksiin sinä uskot. Esimerkiksi jään yksin tai kukaan ei rakasta minua. Ne voi olla semmoisia ajatuksia, mitkä siellä pyörii mielessä, mutta tiedosta, että ne ei edusta todellisuutta. Asiat eivät ole niin, miten se mieli väittää. Harjoittele myötätuntoa myöskin. Tulee etupäässä mieleen tästä nyt johdantona tähän edelliseen korttiin, että nimenomaan myötätuntoa itseäsi kohtaan myös, kun monesti on se itse kriitikko mielessä toisilla vahvana, ei kaikilla välttämättä, mutta monilla on hyvin negatiivinen semmoinen itsekriitikko, niin harjoittele myötätuntoa, opettele näkemään asiat tuoreesta näkökulmasta. Tässä sanotaan 1.5, tässä nyt tulee näitä vitosia paljon, mitkä viittaavat muutokseen ja muutoksen alkuun. Ja tämä on juurikin, että kun se, mitä se muutos vaatii, niin juurikin se, että aletaan näkemään asiat eri tavalla, aletaan ajattelemaan eri tavalla, uskomaan eri asioihin, kun monesti me nähdään vaan se, mitä me uskotaan. Jos me uskotaan näihin pelkoajatuksiin, niin sitten se vaan me nähdään lisää sitä elämässä. Niin tämä niin kokonaan sen näkökulman muutoksen. Elämänmuutostulkintahan tästä tulikin. Täällä näkyy vahvat
vahvat tämmöiset muutosenergiat ja myöskin parannusenergiat. Alkoi ihan virtaa parannusenergiaa tässä, kun kanavoin tämä viestiä, niin ihan tuli koko keho meni ihan kuumaksi. Täältä alkoi parannusenergiat virtaamaan. Ja parannuskortti tuleekin tähän loppuun. Kuvittele, kuinka sinä ja rakkaimpasi olette valon ympäröimänä. Tunne, kuinka ihmissuhteesi paranee. Tällä hetkellä ihmissuhde tai ihmissuhdeasiat, minkä toivotkin elämässäsi parantuvan, muuntuvan, niin ota vastaan siihen se parannus täältä. Ja sitä kautta se sun tilanne muuttuu. Tuo jäi vähän kysymysmerkillä tämä suhde tähän tiettyyn ihmiseen siellä. Näyttää, että paljon on niin kuin omassa elämässä juttuja meneillään tällä hetkellä, jotka voi olla monillekin sitten päällimmäisenä hoitaa kuntoon, niin sitten ratkeaa myöskin tuo ihmissuhdetilanne. Tässä oli kaikki viestit tähän hetkeen. Hei hei!